Heillä molemmilla on 10 minuuttia alustusaikaa. Ja tämän jälkeen mä otan puheenvuoron vielä hetkeksi itselleni. Ja sen jälkeen avataan tämä keskustelu myös teille, että te saatte esittää kyselyitä ja kommentteja kysymyksiin. Mutta ole hyvä, Kari. Joo, kiitos ja tervetuloa tänne minunkin puolestani. Meillä ei ole mitään semmoista hyvin tarkkaa askelmerkintää täällä ja ajatuksena oli varmaan se, että me voitaisiin käydä vuoropuhelua sitten niin kuin yleisön kanssa ja keskustella aiheista ja kun me ollaan tämmöisiä setämiehiä, niin me voidaan aina selittää, että mistä näissä asioissa ylipäätään on kysymys. Mutta että jos mä aloitan lyhyesti niin kuin omasta puolestani, mä arvelen näin, että se mikä meitä Jannen kanssa erottaa toisista, me ei ole niinkään tämmöiset uskontoon liittyvät asiat, ne on meidän agendalla ollut sittenkin kuitenkin ehkä vähän siellä taka-alalla. Se mitä meitä erottaa on se, että mitä me ajatellaan siitä, että mikä on tärkeää. Ehkä nyt sitä voi ajatella sitten, että miksi me olemme täällä ja niin edelleen. Mutta että se mikä on tärkeää. Ja mä en nyt tässä rupea latelemaan pitkiä selostuksia siitä, mutta mä esitän vertauksen. Että jos ajatellaan, että olisi joku tämmöinen keskimaa, missä me nyt oltaisiin ja me ei ollenkaan tiedettäisi, että vaikkapa, että aurinko kiertää tai maa kiertää aurinkoa ja niin edelleen. Nähtäisiin siellä sitten kuitenkin se aurinko taivaalla ja yötä seuraisi päivä ja niin edelleen. Ja sitten voitaisiin tällä kysellä, että no mikä on tärkeää ja mikä tässä auringossa nyt on tärkeää. Ja Janne ehkä sanoisi sitten sillä lailla, että hän on tärkeää, että se lämmittää silleen mukavasti ja on kiva maata sitten niityllä puhallella saippua kuplia ja se auringon valo siellä välkkyy silleen ja on rauhoittavaa ja niin poispäin. Ja että on kaikkea tämmöistä, että syntyy tunteita ja rakkautta ja kaikkea muuta mukavaa. Ja tähän niin ei ole mitään sanottavaa sikäli, mutta sitten on toisenlaisia ihmisiä, niin kuin, johon minä ehkä enemmän kuulun. Ja mä olisin ehkä semmoinen, joka sitten kysyy, että no mikä toi tuommoinen ihmeellinen loistava pallukka tuolla taivaalla oikein on ja miksi se nyt liikkuu just tolla tavoin ja mitä se oikein tarkoittaa. Ja sitten kun oltaisiin aikamme sitä setfitty, mä voisin tulla Jannelle kertomaan vähän niin kuin, tohkeissani, että puhulla se on oikeasti se on semmoinen niin kuin vetypallo, joka se on niin kuin vetypommi oikeastaan, joka siellä paistaa. Ja sitten Janne voisi olla vähän niin kuin harmistunut siitä, sanoa, että no mitä nyt tollaisia tutkit ylipäätään, että ketä ne nyt kiinnostaa, kun on näitä saippua kuplia ja kaikkea tämmöistä kivaa. Ja ehkä vähän myös harmistua, että mä menen nyt rikkomaan vähän sitä niin kuin harmoniaa, joka siinä vallitsee. Mutta tässä ei sinänsä ole niin kuin mitään vastakkainasettelua, vaan siinä on vaan kysymys siitä, että mikä ihmisten mielestä on tärkeää ja mikä ei ole tärkeää. Ja Jannella ehkä nyt sitten kuuluu siihen tärkeiden asioiden luokkaan myös sitten sellaisia, joita me löyhästi liitetään uskontoon ja minulla taas ei ehkä sellaisia niinkään ole. Et mä voin ehkä sanoa, että jossakin mä näin jonkun leafletin taas, jos niin kuin sanottiin, että mä olen kauhean ateisti ja henkeen ja vereen vastustan katolista kirkkoa, että mä en ole, niin kuin, en pidä itseäni ateistina, vaan pikemminkin uskonnottomana ja uskonnoton sellainen, että on, niin kuin, ei jotenkin kiinnosta, ei välitä siitä ajatus tämmöisistä vaikkapa nyt Jumalan olemassaolosta tai Jeesuksen sovitusuhrista on niin kuin vähän silleen käsittämätöntä puhetta, mä en ollenkaan ymmärrä, mitä niillä tarkoitetaan. Ja sitten tietysti uskonto sen tietysti myönnä ja jokainen järkevä ihminen myöntää sen, että se liittyy monella tavalla länsimaisen myös tieteen nousuun ja tieteen kehitykseen. Se on näytellyt hyvin tärkeää osaa siinä
ehkä 1000 vuoden ajan tai ehkä vähän enemmänkin. Ei ehkä viimeisen 200 vuoteen se ei ole näytellyt minkäänlaista merkittävää osaa siinä tieteen kehityksessä, mutta se on niin kuin historiallinen fakta ja tosiseikka, eikä siitä sitten sinänsä voi tehdä mitään arvostelmia sen suhteen, että mitä meidän pitäisi kirkosta ajatella tänään tai uskonnosta ylipäätään. Ehkä mä voin tähän vielä, mä voin nyt lopettaa vaikka tässä, jos ei ole muuta. Ja mä kerron vaan tällaisen yhden, niin vakuuttaakseni teidät, että mä en ole mikään katolisen kirkon ankara vastustaja. Mä itse asiassa joka sunnuntai kuuntelen suorana lähetyksestä Pietarin kirkon parvekkeelta tulevaa lähetystä, jossa paavi esittää angeluksensa. En tiedä, kuinka moni teistä tekee saman asian. Käsi pystyy, kuka kuuntelee paavin angeluksen sunnuntaisin. Olenkin täällä ateistien ympäröimänä, mutta ehkä Janne voi tästä jatkoa. Niin, mä ajattelen niin, että Kari Enqvist on luonnontieteilijä ja kosmologia, tämän aineellisen maailman asiantuntija ja tutkija, ja tietysti myös ihan kaveri, niin hän on. Mutta se on toinen asia. Toistaiseksi. Mutta Kari ja Karin kaltaiset ihmiset yliopistossa ja ympärillämme opettavat meitä uskomaan tällaiseen maailmaan, joka on tuolla jossain, joka on sellainen järkähtämättömien luonnonlakien ohjaama, jossa hiukkaset ja partikkelit törmäilevät toiseensa aika-avaruudessa säännönmukaisia ratojaan pitkin, ja he tietävät sen, että minä koostun tämmöisestä pienistä alkeishiukkasista ja lähinnä niiden välisestä tyhjyydestä ja niiden välisistä erilaisista voimista ja vaikutuksista, joita tässä nyt on sitten, että tässä näin on sitten miljardeja atomeja ja niissä on kaikenlaisia kvarkkeja ja muita, ja tämä kaikki Turun yliopisto tässä näin nyt sitten on jossain tuota tällaisella sirulla ainetta, joka kiertää huumaavaa vauhtia toisen planeettajärjestelmässä jonkun vetypommin ympärillä ja näin. Mutta kun minä katson ympärilleni ihmisiä ja katson ihan omaa itseäni, niin minusta tuntuu, että suurin osa ihmisistä ei ole näistä asioista kovinkaan kiinnostuneita. Tai että ne eivät näyttele kovinkaan suurta roolia meidän elämässämme ja identiteetissämme. Että jos menisimme syksyisen Turun kadulle kyselemään tuntemattomilta turkulaisilta, että mikä on tärkeää elämässä, mikä on tärkeää, niin veikkaanpa pahoin, että kukaan turkulainen ei vastaisi, että tärkeää on se, että koostun atomeista ja kvarkeista. Ja tärkeää on se, että asun sirulla ainetta, joka kaikkeudessa kiitää rataansa vetypallon ympärillä. Jos joku rupeaisi sellaisia vastaamaan, niin me oltaisiin kaikki silleen, että kutsukaa valkotakkiset paikalle, että Turussa on vakava tilanne päällä. Mä luulen, että ihmiset vastaisi jotain sellaista, että tärkeää on rakkaus, tärkeää on ystävyys, tärkeää on terveys. Tärkeää on vapaus, tärkeää on työ, tärkeää on perhe, tärkeää on onni. Kaikenlaisia tämmöisiä asioita ne sanoisi. Ja ne piirun vertaa olisi kiinnostuneita siitä, että ne koostuu jostain atomeista. Mä en ole itse asiassa kiinnostunut edes siitä, että mun sisällä on sydän ja maksa ja munuaiset ja puremakalusto ja aivokurkiainen ja erilaisia neuroneita siellä. No, se on oikeastaan vähän niin kuin semmoinen jotenkin ikävä tosiasia, joka joskus silloin tällöin tulee mieleen. Että jos joku asia ei oikein hyvin, niin sitten mennään lääkäriin. Sitten se lääkäri kertoo jotain semmoista, että voi kuule kaveri, että sisällä on sisäelin ja se on nyt vähän vinksallaan, niin nyt voit huonosti.
Mutta enhän mä itse koskaan niin kuin samaista itseäni siihen sisäelimeen. Mä ajattelen päinvastoin, että mun sydän ja maksa ja munuaiset ja mahalaukku ja aivokalvo on hyvänä päivänä musta ihan yhtä kaukana kuin kaikki ne tähdet ja kvasaarit ja kvarkit. Mä koen olevani persona tai... No, jos joku kysyy mutta kuka mä oon, mä vastaan, että mä oon Janne Saarikivi. Mä oon Janne Saarikivi Helsingistä ja olen syntyisin Haagasta ja olen Helsingin yliopiston professori. Ja että veljeni on se ja se ja äitini on se ja se, isäni oli se ja se. Ja niin kuin, tällaisia asioita mä sanon. Ja suurin osa näistä asioista on sellaisia, joilla ei ole mitään merkitystä ihmisten maailman ulkopuolella. Ne on meille merkityksellisiä. Me jäsennetään omaa elämäämme sellaisilla käsitteillä, joita jostain kaukaisesta tähdestä käsin ollenkaan voisi havaita. Tai varmasti ei voisi havaita ollenkaan, ellei havaitsija olisi ihminen. Ja tämä juuri on niin kuin se humanististen tieteiden tehtävä. Humanistiset tieteet, esimerkiksi kielitieden mukaan lukien, jota itse edustan, mutta myöskin historia, filosofia, kaikki nämä tieteet, joita humanistisessa tiedekunnassa on, sekä myöskin teologisessa tiedekunnassa ja muissa, niin ne jäsentävät tätä, tai ne niin kuin analysoivat ja ymmärtävät tätä ihmisen todellisuutta niistä kategorioista käsin, joita ihmiset itse havaitsevat. Jos ihmiset sanovat, että rakkaus on tärkeää, niin sitten kosmologi voi sanoa, että kävin Turun tähtitornissa, enkä nähnyt mitään rakkautta. Vähän niin kuin Esko Valtao, joka kirjoittaa koko ajan sellaisia kirjoja, että kävin Turun tähtitornissa enkä nähnyt mitään Jumalaa. Mutta sitten kuitenkin me kielitieteilijät, niin jos joku sanoo, että rakkaus on tärkeää, niin sitten ei auta mikään, että täytyy ruveta tutkimaan sitä, että mitä se on, kun ihmiset sanoo, että rakkaus on tärkeää, että mitä se tarkoittaa, mikä se rakkauden käsite oikein on, mistä se tulee, mistä komponenteista se koostuu, mikä sen käsitteen historia on, miten sitä on eri kielissä ja eri kulttuureissa niin kuin ymmärretty. Ja tätä kautta me voidaan jäsentää sitä ihmisten kokemusta ja ihmisyhteisöjen kokemusta siitä, mikä on tärkeää. Ja ehkä joku... korkealla tornissa istuva kosmologi saattaisi sanoa, että se ei ole niin kuin tärkeää, että se ei ole pysyvää tai että se on semmoista niin kuin jotenkin vaan tällaista, joka näkyy tässä jotenkin pikkasen pinnalla väreilee, mutta että se ei ole niin kuin siinä mielessä todellista, että me ei voida sitä, kun se ei ole niin kuin sellaista järkähtämättömien luonnonlakien ohjaamaa tai tällaista, mutta että mä luulen, että se ei ole niin kuin, se ei oikeastaan kiinnosta minua. Minua kiinnostaa se, että ihmiset luo näillä sanoilla ja käsitteillä, perityillä sanoilla, yhteisöjen käsitteillä, ne luo ympärilleen semmoisen todellisuuden, jonka ne sitten myöskin havaitsee. Ja ne elää siinä todellisuudessa. Ne aina sanoo, että tärkeää on rakkaus, tärkeää on vapaus, tärkeää on ystävyys, tärkeää on joku terveys. Vaikka tämmöisiä asioita ei voi havaita niin kuin millään luonnontieteellisillä havaintovälineillä. Ja koska ne tuntuvat meistä tärkeältä ja koska meidän yhteisöt käyttää niitä käsitteitä ja sanoja, niitä pitää tutkia ja se on niin kuin minun tehtäväni, niin näin mä sen jotenkin ajattelen. Ja niin, näistä lähtökohdista olemme kirjoitelleet tässä kirjeitä. Kiitos. Nyt ennen kuin mä annan yleisölle myös puheenvuoron, mä voisin vielä kysyä teiltä. Tavallaan puhuitte tosi laajasti ja ymmärrettävästi, mutta te ette kummakkaan oikein kiteyttää sitä, että miksi me olemme täällä. Ja tavallaan niin se, että onko tämä tämmöinen joku kausaalinen kysymys, että haetaanko me tässä nyt syitä vai haetaanko me tarkoitusta. Ja jos me haetaan tarkoitusta, niin voiko siihen vastata? No minä voin vastata. Jos mä saan lyhyesti vielä vastata tuohon Jannen. Ehkä se, niin kuin, se, mitä hän sanoo, on hyvä ja oikein, mutta ei tarpeeksi. Ja se näkyy siinä nyt, mitä meidän moderaattorimme kysyy.
ei hänelle riitä se, että on niin kuin sanoja tutkitaan ja mietitään, että mitä ihmiset noin yleisesti ottaen sanoo. Keskimäärin valtaosa. Vaan me halutaan tietää myös semmoisia asioita, joilla ei ole mitään tekemistä, jotka ei ole tärkeitä meille. Niin kuin Janne sanoi, ei ole tärkeää se, että mitä mennään nyt kosmoksessa näin ja noin. Mutta jostain syystä, ja tämä on myös syy, minkä takia, miksi me olemme täällä, nyt tähän lyhyen kysymykseen, me olemme täällä siitä syystä, että nämä kysymykset ovat meille ihmisille tärkeitä. Myös kaiken sen rakkauden ja kaiken Facebookissa peukuttamisen jälkeen. Meille on tärkeää se ymmärtää, että millaisia olentoja me ollaan, mikä on meidän paikkamme, miksi me olemme täällä, mikä on elämän tarkoitus. Ja nämä on asioita, joita sitten niin kuin ihmiskunta on pieni osa, hyvin pieni osa ihmiskunta on tutkinut selvittääkseen. Joilla ei ole riittänyt se, että on vaan kiva tässä olla turkulaisten kanssa ja puhua rakkaudesta, vaan että on jotain muutakin. Et katsotaan, että mikä se oikein nyt kiertää, onko se aurinko, joka kiertää vai maa kiertää. Ja tällä ei ole mitään käytännön merkitystä maanviljelijälle. Mutta silti me on haluttu, se on jotain, mihin me on intohimoisesti suhtauduttu vuosituhansia. Alkaen siitä, kun on tuolla Babyloniassa tsikkuratien huipulle kavunnut tähtien selittäjät ja ennustajat ja ehkä koko uskontokin on osaltaan. Jos ajattelette nyt, kun tämä on tämmöinen kristillinen väre täällä, että millä alkaa Mooseksen ensimmäinen kirja. Että jos ei olisi mitään merkitystä näillä asioilla, eikö siinä voisi hypätä pari kirjaa eteenpäin ja alkaa antaa niitä, että älä koskettele tätä saastaista kohtaa tai älä varasta joltain isältäsi ja äidiltäsi. Et minkä takia piti niin kuin siinä jaaritella ensin sillä, että miten maailma on syntynyt tai miten se on luotu ja mikä on sen rakenne. Jos se ei ole tärkeää, miksi se on siellä? Ja mä epäilen, että se on siellä sen takia, että se on suorastaan niin kuin hirvittävän tärkeä meille. Ei tärkeä, se on meille kiinnostava meille ihmisille. Ja nyt mä vastaan siihen, että miksi me olemme täällä onko joku kausaalinen syy, että me ollaan täällä tai onko joku tarkoitus. Ja mä vastaan siihen lyhyesti ja ytimekkäästi. Ei ole mitään syytä eikä ole mitään tarkoitusta. Että tästä voidaan hyvin mennä eteenpäin. Joo, siis humanisti vastaa kysymykseen, että mikä on elämän tarkoitus, että elämän tarkoitus on tehdä elämälle tarkoitus. Että elämässähän ei ole mitään näkyvää tarkoitusta tietenkään, ei ole mitään sellaista itsestäänselvää tarkoitusta, että tässä nyt kaikki elävät saman systeemin mukaan aikansa ja sitten sen jälkeen siirtyvät limboon, josta siirtyvät sitten taivaaseen harppuorkesteriin harjoituksiin ja sitten sieltä estraadikiertueelle. Että sitenhän ei tietenkään ole, vaan että ihmisillä on niinku erilaisia tilanteita, on erilaisia kokemuksia siitä, että onko tämä mielekästä vai eikö tämä ole mielekästä. Ja mä uskon, että maailma on täpötäynnä ihmisiä, jotka kärsii ja jolloin niin kuin joku iso ongelma ja paha tilanne, niin kuin milloin missäkin mielisairaalassa tai alkoholistiparantolassa tai Gaasan kaistaleilla tai Pohjois-Koreassa ja ne haluaa tietää välittömästi, että miksi mä oon täällä tässä niin kuin inhottavassa tilanteessa, tässä, niin kuin, tässä helvetillisessä niin kuin sonnassa kahlaan. Mun on pakko saada se selville. Ja ne ei ollenkaan tyydy ja ilahdu siitä, jos joku sanoo niille, että se johtuu siitä, kun sä koostut kvarkeista ja atomeista ja elektroneista ja ne muodostaa tuollaisia sun sisäelimiä ja sitten sulla on siellä entsyymejä ja ne erittää kaikenlaisia juttuja. Että tämmöinen vastaus on niinku yhtä tyhjän kanssa niille ihmisille. Mä oon ihan varma, että niinku Gaasan kaistaleen
aliravituille lapsille on ihan se ja sama, koostuuko ne atomeista ja kvarkeista vai turnipseista ja punajuurista. Kunhan joku sanoo niille, että sun elämä on arvokas, sun elämä on tärkeä, ja että se on arvokas ja tärkeä, ja että sen takia sun kannattaa elää, ja että se voi muuttua paremmaksi, ja että se muuttuu itse asiassa just nyt. Tämä on niinku se asia, mitä ihmiset haluaa kuulla. Ja se on selvää, että... Mutta nämä ei ole niinku toisiaan pois sulkevia. Et mä voin sanoa, että kyllä sinäkin, Janne, kaikesta huolimatta olet arvokas ihminen, mutta silti sinä koostut kvarkeista. Joo, sinä se epäile sitä, että mä varmaan koostu kvarkeista. Mutta mä vähän myös epäilen, että voiko niistä kvarkeista... Niinku, tavallaan, että olenko se minä, joka koostuu niistä kvarkeista. Tässähän on kvarkkeja epäilemättä, että kun katselet näin, että kvarkkejahan tässä on, niin. Mutta että olenko se minä? Että minusta tuntuu, että minä, siis se niin kuin, joka minä koen olevani, Janne Saarikivi, joka tuli Haagasta Helsingin yliopiston kautta Turun Veritas-foorumiin puhumaan, niin mä oon jotain vähän muuta kuin kvarkit. Että mä oon persoona ja henkilö ja sen ja sen poika ja tämän mies ja tuon isä. Että tämä on se, mikä tekee minut. Ei se, että musta on kvarkkeja. Tämä vielä sen verran sanon, kun silleen niin kuin ilmein ja elein kehoitettiin, niin että se mitä sanot on jälleen totta, mutta se mihin sä nyt niin kuin vähän niin kuin alaviitteenä siinä vaivihkaa viittaat, on tietysti filosofinen ongelma, joka on niin kuin vuosisatoja vanha, ja se on tämä mind-body-ongelma, että miten kun jo aikoinaan ymmärrettiin, että ihminen on materiaalinen olento, ja silloin kuitenkin niin kuin jokaisella meillä on kokemus siitä, että meillä on oma mieli ja me ollaan erillisiä olentoja ja sinä olet Janne ja minä olen joku muu ja niin edelleen, mutta että miten nämä materiaalinen ja mentaalinen maailma liittyy toisiinsa ja se on tietysti ongelma, jolla ei niin kuin ole mitään semmoista yleisesti hyväksyttyä vastausta, kun ehkä korkeintaan nyt sellainen, joka ainakin länsimaissa, että ei ole suuri osa ihmisistä on varmaan valmis vannomaan sen päälle, että ei ole olemassa mitään erityistä henkiainesta, jossa se minuus asustaa, että ei ole mitään sielua, tai jonkunlaista pientä homunkulusta, joka on tuolla aivoissa puikoissa. Ja se on se minä, joka sitten aina tarraa vipuihin ja vääntää sitä materiaalista maailmaa, kehoa ja niin edelleen, ja ajatuksia johonkin suuntaan. Mutta se on niinku ehkä toinen kysymys. Ja mä luulen, että me ei kumpikaan sitä pystytä nyt tässä ratkaisemaan, eikä siihen ihan aikakaan riitä. Minä kyllä ehtisin, mutta kun pitää antaa Jannen puhua välillä. Se onhan meillä kokonainen tunti aikaa tässä. Musta se voisi lähestyä niin myös siitä, tai kysymystä siitä, että miksi me olemme täällä, niin lähestyit sitä niin kuin luomisen teologian kautta, Kari. Oho. Hyvä. Niin kuin sanomalla että olemme tämmöistä niin kuin ainetta, ja että ihan näissä niin kuin pyhissä teksteissäkin aina aloitetaan siitä, että miksi maa ja taivas on syntynyt jollain tavalla, että mistä se tulee. Mutta että jos nyt ajatellaan, että se, että Raamatun alkulehdillä vaikka on joku luomiskertomus, että se on tämmöinen tärkeä juttu, niin muistetaan sitten se toinenkin luomiskertomus, mikä on Raamatussa, joka löytyy Johanneksen evankeliumin alusta, jossa sanotaan, että alussa oli sana. Ja mitä se tarkoittaa, että alussa oli sana? Että siinähän on tämmöinen pitkä niin kuin filosofinen jaaritus siinä Johanneksen evankeliumin alussa, että alussa oli sana ja sana oli Jumalan tykönä ja mitään muuta ei oikeastaan ollutkaan, niin sen sanan kautta on niin kuin kaikki syntynyt ja tällä tavalla. Niin voi tuntua tämmöiseltä niin kuin runolliselta ja filosofiselta höpinältä, mutta itse asiassa siinä on mun mielestä aika hyvä semmoinen oivallus taustalla, nimittäin se, että miksi me ollaan sellaisia kuin me ollaan, ja miten me luodaan se persoona, mikä me ollaan, niin ihmiset yleensä kaikki tekee sen
sanojen avulla ja käsitteiden avulla. Ja ne sanat ja käsitteet, joita me käytetään sen oman persoonan luomiseen, oman tarinan luomiseen, oman tarinan kertomiseen, oman jonkun semmoisen persoonan ilmaisemiseen, niin kuin mäkin tässä ilmaisen sitä sanoilla. Niin nämä sanathan eivät ole siis minun omia keksintöjäni, vaan nämä ovat niin kuin tästä ihmisyhteisöstä minun saamiani sanoja. Ne olivat siis sanoja, jotka olivat täällä ennen minua. Ne olivat sanoja, jotka olivat alussa. Ja kun minä sain nämä sanat, niin minä pystyn näitä sanoja nyt sitten sommittelemaan, laittaa uusiin järjestyksiin ja niiden kautta kertomaan jotain niin kuin mielekkäitä asioita tästä maailmasta. Semmoisia asioita esimerkiksi, mistä tämä maailma rakentuu, että mitkä on ne alkeispalikat ja tämmöiset, mitä sä nyt tykkäät kertoa. Tai sitten semmoisia, että mitä ihmiset täällä maailmassa havaitsee. Sellaisia asioita, mistä humanisti tykkää kertoa, että ihmiset havaitsee jotain Mona Lisaa ja Walter Kilven Alastalon salissa ja Beethovenin viidettä sinfoniaa ja sen semmoista. Ja ihan turha tavallaan niin kuin niitä asioita analysoida siltä kantilta, että siinä nyt oli vähän tämmöistä atomien virtaa tuossa sinfoniassa, koska ei se kertoisi yhtään mitään siitä sinfoniasta, että siinä oli atomeita. Tai se, että Mona Lisa koostuu kvarkeista. Se ei kerro yhtään mitään siitä, että miksi ihmiset menee Pariisiin, tapittaa sitä taulua, maksaa hirveät summat jostain pääsylipusta ja kaikki kerääntyy samaan taulun ympärille, kun muissakin tauluissa olisi kvarkkeja. Siis se koko toiminta edellyttää niin kuin jonkun ihmisyhteisön ja sen, että me rakennetaan se oma persoonamme siinä ihmisyhteisössä suhteessa muihin ihmisiin niiden semioottisten merkkien kautta, mitä se yhteisö käyttää, joista keskeisiä ovat sanat, mutta siellä on toki muutakin, kuten tauluja ja matikkaa ja musiikkia ja kaikkea muuta. Ja käsimerkki. No ehkä me varmaan voidaan ottaa jotain inputtia moderaattorin, mutta ehkä mä sanon tähän vielä tämmöisen tärkeän erottelun, joka tämmöisissä viisasteluissa aina tulee niin kuin jossain vaiheessa esiin. Ja se on, kun Janne voimakkaasti sanoi, että esimerkiksi Beethovenin musiikki, että se ei niin kuin merkitse mitään, että vaikka se nyt koostuu jostakin ääniaalloista tai muista, niin näissä on hyvä kuitenkin pitää aina mielessä se, että Beethovenin musiikki syntyy meidän aivoissa. Ja mulla voi olla semmoinen CD-levy nykyään, niitä nyt ei enää paljon olekaan, mutta voi olla CD-levy ja siinähän on printattu. Siinä nyt ei ole ihan kvarkkeja, mutta siinä on niin kuin magnetoitumia ylös ja alas. Tai sitten jollain ihmeen laserilla leikattu, en mä nyt oikeastaan tiedäkään miten se toimii, mutta joku systeemi siinä on. Ja siinä niin kuin, että voi kysyä, no missä mielessä se Beethoven on siinä, ja kyllähän se on siinä, kun se työnnetään johonkin laitteeseen, ja ne äänet tulee tänne meidän pääkoppaan, ne konstruoidaan vasta täällä meillä sisällä. Et täytyy niinku erottaa niinku se fysikaalinen puoli, joka kantaa jotakin merkitystä, ja sitten se, jota me fyysikot kutsumme detektoriksi, eli havaintolaite. Havaintolaite on sama kuin ihminen meille, että se on sen havaitsee. Sinne tulee inputtia ja siellä sitten tapahtuu, kuuluu klik, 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 rak, rak, rak. Ja näin syntyy sitten havainto. Tässä on niin kuin kaksi eri tasoa. Mutta että jos on jotain inputtia, niin me varmaan voidaan ottaa. Eli tavallaan just tähän tarttuisin ja tähän, että tavallaan just, että tuntuu, että te selitätte eri tasoilla, jotka ei välttämättä ole toisiaan niin kuin poissulkevia tai ristiriitaisiakaan. Mutta että mitä sä sanoit, että ei ole... ei välttämättä ole syytä siihen, miksi me olemme täällä, niin onko tätä tarkoitus tarkoittaa sitä, että meillä on ilmiöitä, joille ei ole syitä, vai sitä, että me ei tiedetä niitä syitä? No siis fakta on se, on havainto tosiseikka, että maailmassa esiintyy tapahtumia, joille ei ole edeltävää syytä. Me tiedetään, että maailma on luonteeltaan probabilistinen. Kvanttimekaniikka on probabilistista, mutta tämä on niinku statement, joka menee syvemmälle kuin kvanttimekaniikka. Et havaintojen mukaan maailmassa vallitsee korrelaatioita, jotka eivät noudata todennäköisyyslaskennan, klassisen todennäköisyyslaskennan sääntöä. Maailma on niinku satunnan. Siellä tapahtuu asioita, joita me ei voida ennustaa siinä mielessä, että vaikka me voitaisiin niinku ottaa nyt aloitettaisiin, pantaisiin joku kello, olisi joku semmoinen helkkarimoinen taivaskello, jota me vedettäisiin nyt puoli tuntia taaksepäin ja aloitettaisiin taas uudestaan. Kaikki alkaisi alusta.
jokainen atomi olisi samalla paikalla tässä maailmassa Andromedan galaksiin saakka ja pantaisi sitten taas sitä run-nappia paineta ja rumps, se lähtisi liikkeelle ja Janne alkaisi taas jaarittelemaan tuossa. Mutta että se kuitenkin se ei tapahtuisi ihan samalla tavalla, koska ei voi toistaa. Se on satunnaista, mitä siellä tapahtuu. Sitten pohjin. Tietysti se satunnaisuus, siis, no en nyt mene sen tarkemmin sitä selittelemään, mutta sitten periaat, jos nyt on oikein sellainen filosofinen mieli, niin sitten sanoo, että periaatteessa se on näin. Ja sitten jos on sellainen käytännön ihminen, joka tykkää puutarhatöistä ja muista, niin se ei ehkä välttämättä ole niin tärkeää siinä kontekstissa, mutta periaatteessa on. Niin, kyllä mä kanssa ajattelen, että olemassaolossa on paljon sattumanvaraista, että just en nyt osaa sanoa niin kuin tolleen alkeishiukkasten tasolta, mutta semmoisella tasolla tietenkin osaan sanoa, että en ole itse tehnyt sitä päätöstä, että synnyin toukokuussa 1973 Haagaa keskiluokkaiseen suomalaiseen perheeseen. Että varmaan olisi ihan todennäköisemmin saattanut käydä sillä tavalla, että jos olen ihminen, niin olisin syntynyt vaikka Afrikkaan tai Kiinaan tai Intiaan. Ja mä ymmärrän, että paljon siitä, niin kuin mikä on mun identiteetti ja niistä ajatuksista, mitä mulla on, että tykkään Beethovenista enkä jostain muusta, tai että minkälaisesta ruuasta tykkään ja minkälaisia vaatteita pruukiin käyttää ja ketä äänestän ja tämmöisiä. Että mä ymmärrän, että ne on kaikki niin kuin semmosia aika sattumanvaraisia juttuja, että vaikka mä luulen tässä nyt niin kuin kovastikin valitsevani niin kuin jotain vaatteita tai puoluekantaa tai niin kuin lounasta, niin aika selvähän se on, että tälleen mä nyt vaan sitten kuitenkin tulin tänne farkuissa teepaidas. Kuten aina. Ja kuten kaikki muutkin. Että siis olisinhan mä voinut myös varmaan tulla tänne myllynkivikauluksen kanssa kumipuvussa tai sukelluspuvussa niin kuin pukeutuneena niin kuin faaraoksi tai jotain. Siis on periaatteessa aivan mahdollista, että kamat löytyy kaupasta, että hakis vaan. Mutta ei vaan tule tehtyä tälleen näin. Että suurin osa tästä niin sanotusta tahdonvapaudesta on tämmöistä, vähän niin kuin tämmöistä jotenkin satunnaista, että teen suurin piirtein sitä, mitä ympäristönikin niin kuin pienin variantein ja varauksin. Mutta silti mä ajattelen, että se, että elämä on sattumaa ja että satun nyt elämään tällä vuosisadalla ja satun olemaan niin kuin tässä sukupuolessa ja satun olemaan niin kuin, semmoisesta ja tämmöisestä tulo- ja koulutustaustasta ja ihonväri on, mitä sattuu ja kaikkea, niin tämä, ja niissä on niin kuin kaikenlaisia sattumia, hyviä ja huonoja, mutta että loppujen lopuksi kuitenkin, miten vaan olisi käynyt toisin, tai kävi sitten näin tai noin, niin kuitenkin mun jonkinlainen niin kuin semmoinen velvollisuus tai pyrkimys täytyy olla tehdä tästä kaikesta jollain tavalla merkityksellistä. Ja kun mä näen kaikenlaisia muita ihmisiä ja niiden tilanteita, niin mun täytyy jollain tavalla suhtautua niihin ja toimia siten, että mä toimin niin kuin merkityksellisesti ja niin kuin järkevästi niiden toisten ihmisten suhteen. Että ei esimerkiksi olisi järkevää juurikin mennä niin kuin, jonnekin siis kärsivien ihmisten keskuuteen niin kuin luennoimaan jotain kosmologisia totuuksia, vaan siinä pitää tehdä kaikkea muita asioita. Pitää vähän niin kuin, keittää niille puuroa ja lohduttaa niitä ja vaihtaa niiden vaippoja ja kertoa niille, että kyllä sä oot ihan tosi hyvä ja arvokas ja tärkeä tyyppi ja kaikkea tällä. Ja tätä kautta rakentaa joku merkitys tähän niin kuin kaaokseen, koska eihän tässä kaaoksessa sinä saa mitään merkitystä. Satuttiin nyt vaan syntymään johonkin mestaan, satuttiin vaan tulemaan tänne näin. Ja tässä on nyt paljon mahdollisuuksia, että tässä voi käyttää tämän tilanteen niin kuin hyvin tai huonosti. Että tässä voi toimia ihan kauhean tyhmästi ja toimia siten, että niin kuin tulevilla sukupolvilla on asiat vielä enemmän perseellään kuin meillä nyt. Tai sitten voi toimia niin kuin merkityksellisesti ja järkevästi siten, että niin.
Niin, mä voin lisätä tähän lyhyesti, että mä oon samaa mieltä, että meillä, ajattelen minäkin, että meillä on tavallaan semmoinen moraalinen imperatiivi niin kuin tehdä, luoda sitä merkitystä tähän meidän ihmisten maailmaan. Ja ihan siis mä ajattelen jopa lähtien siitä, että kun nyt arvellaan, että maailmankaikkeuden ihan ensimmäisessä silmänräpäyksessä tapahtui kvantti, semmoista heilahtoa, jotka sattumanvaraisesti aiheutti sitten tihentymiä ja harventumia ja sinne sun tänne ja ne jo tihentymät sitten kasvoja tuli suuremmaksi. Tämä on tämmöinen Matteus-efekti, joka vallitsee tuolla kosmologiassa, että kun on paljon ainetta, niin sinne annetaan lisää ja sillä lailla sitten syntyi satunnaisesti kosmokseen galakseja, niissä galakseissa satunnaisesti sitten syntyi erilaisia tähtiä ja satunnaisesti sitten planeettoja ja sattunut sillä lailla, että tälle meidän nurkille sattui syntymään nyt tämä planeetta, missä me ollaan. Ja tämä on niin kuin jotakin, jolla ei sinänsä ole mitään merkitystä muuta kuin se merkitys, joka me voidaan sille itse antaa ja tavallaan on meidän ikään kuin jonkinlainen moraalinen velvollisuus niin kuin nousta sitten tämän merkityksettömän kosmoksen pimeyteen niin kuin, valaisemaan sillä järjen vähäisellä soihdulla sitten sitä pimeyttä. Ja, mutta että siinä on niin kuin monia palvelumuotoja, että toi sun palvelukonsepti se ei ole ainoa. Et siis toki voi mennä antamaan puuroa ja on hyvä olla joissain paikoissa silläkin tavalla, mutta mä luulen, että esimerkiksi tänne Turkuun ei tarvitse tulla vaihtamaan vaippoja tai ehkä sellaisistakin henkilöstöstä on pulaa, mutta kuitenkin nyt tämä on toisenlainen tilaisuus. Tässä me ikään kuin luodaan yhdessä sitä merkitystä tavoilla, jotka ei ole tämmöisiä konkreettisia välittömään tarpeisiin liittyviä. Että jos siis kukaan teistä ei jäisi niin kuin ehkä kaipaamaan, jollei nyt olisi ehtinyt kuulla, mutta jos te ette olisi tullut tänne, te ette olisi jäänyt mitään paitsi, vaikka te ette olisi nyt mun puheita kuullutkaan. Sinänsä se ei ole samanlainen tarve kuin se, että pitää syödä ja niin edelleen. Mutta yhtä kaikki se on osa sitä ihmisenä olemisen niin kuin konseptia, että meitä ja tämä on niin kuin ehkä se seikka, jota musta Janne niin kuin vähän sulkee silmiä, hän on oikeassa, mutta hän haluaa tahalla ehkä mua ärsyttääkseen niin kuin panna silmät kiinni siltä faktalta, että meillä ihmisillä on muitakin, meillä on niin kuin semmoisia, voisi sanoa, mä en nyt tiedä, se transcendentaalinen on huono sana, mutta siis sellaisia tarpeita, jotka ylittää meidän välittömän arkipiirin. Me halutaan, monet haluaa tietää, että onko Jumala olemassa tai miten maailmankaikkeus syntyy ja miksi me olemme täällä. Ja vaikka niin kuin ei olisi mitään taas, voihan sanoa, että ne on hittoja siitä, että mitä me siitä välitetään, että onko tänään puuroa vai mitä meillä on tänään syötäväksi. Ja se on niin kuin osa sitä ihmisyyttä ja mä ajattelen myös, että se on niin hardwired osa meihin. Et siis se on se ollut se syy, minkä takia meistä on tullut tämän planeetan valtalaji. Sen takia, että me on nyt oikeasti haluttu tietää, että kato tuo taivaalla tuikkii joku, että mikä hitto se mahtaa olla, miten se nyt tolleen tuikkii. Ja siellä joku luolan periltä joku lingvisti huutaa sitten, no mitä sä niitä valoja nyt katot, että katon nyt tätä, ajattele tämä tuli ja sen monet taivutusmuodot ja ne on hyvin kiinnostavia. Musta niin kuin ei nyt saa, mä ymmärrän kieli itse, mulle itsellekin on kieli on äärimmäisen tärkeä, se on niin kuin sen itseilmaisun keino ja ilman kieltä me oltaisiin jotenkin aivan hukassa. Mut silti niin kuin maailmassa on jotain muuta vielä ja se on hyvä oivalta, että on myös jotain muuta. Niin, siis voin vain todeta sen, että katsoisin kuitenkin, että olen itsekin jonkin verran näiden arjen banaliteettien yläpuolella ollut tässä elämässä, niin kun olen omistanut sen pitkälti esimerkiksi niin kun, Suomen sanastokerrostumien selvittelyyn tai yksittäisten sanojen niin kun fonologisten piirteiden kaiveluun ja kaikkeen sellaiseen, että minua kyllä, syytetään. Niin, että kyllä tunnen tämän niin kun ilmiön, että
että ihminen niin kuin rupeaa selvittelemään jotakin kummallista asiaa ja joutuu sen pauloihin ja sitä kautta sitten luo itselleen merkityksiä ja myös toisille merkityksiä, koska tietenkin eihän jonkun sanan tuota historiaa sen takia selvitetään, että se on kiva saada selville, vaan tietysti sen takia, että me ajatellaan, että sen sanan ilmaisema käsite on sinällään merkityksen, että ihmiset kokee sen käsitteen tärkeäksi, että se kertoo jotain niin kuin ihmisten historiasta, ylipäänsä kertoo, mistä me suomalaiset on tultu, että ketä me nyt oikein ollaan suhteessa kaikkiin muihin ihmisiin ja tällaista kaikkea. Mutta että, siltikin musta kuitenkin tuntuu, että siinä nyt on se, niin no tässä nyt on tämä pieni vivahdeero, en menisi liioittelemaan sen syvyyttä, että minä selvittelen ennen kaikkea sellaisia seikkoja, jotka ovat olemassa ihmisestä riippuvaisina, ja ajattelen, että ne ovat niin kuin meidän olemassaolossamme monella tavalla perustavaa laatua olevia, että sanat esimerkiksi eivät ole mitään, sanot, että sanat on sulle tärkeitä, on sulle tärkeitä itseilmaisun keinoja, mutta että sanathan eivät ole mitään, sähän et ole varmaankaan keksinyt tähän maailmaan tietääkseni yhtään sanaa. Olen. No minkä? Supersäie. Se on sun keksimä? Se on minun keksimäni, tai minun käännä. Tai se ei ole oikein hyvä käännöskään, mutta se on minun suurin kontribuutio tähän Suomen kehitykseen. Okei, no mutta tähän kuulostaa mageelta. Ei se ole. Hyvä yleisö, supersäikeen keksijä, Kari Enqvist. Mutta tarkoitan, että kun sinäkin niitä kirjojas olet tusinan verran väsännyt, niin ihan samoja sanoja vaan olet käyttänyt, mitä kaikki muutkin suomalaiset. Pannu vaan, ainoa mitä olet muuttanut, niin järjestys. Että kaikissa kirjoissahan on ihan samat sanat, että järjestys vaan vaihtelee. Ja frekvenssi. Ja frekvenssi kanssa jonkun verran. Että ja se tarkoittaa nimenomaan sitä, että nämä meidän itseilmaisun ja identiteetin luomisen keinot on saatu muualta. Me ollaan niin kuin tavallaan, me ei olla yksin täällä, me ollaan täällä yhteisössä. Että, ja kieli on nimenomaan se yhteisön asia. Että se on se, mikä niin kuin tuottaa tavallaan jonkun semmoisen yhteisöllisen identiteetin ja sen yhteisöllisen identiteetin kautta sitten kaikki yksilölliset identiteetit. Ja vasta sikäli, kun meillä on tämä yksilöllinen tai yhteisöllinen identiteetti, niin me voidaan tavallaan astua sen verran pitkälle, että me voidaan esimerkiksi sen taivaan palleron möllöttämisestäkin saada niin kuin jotain tolkkua. Et jos sä istut vaan siellä jossain, makailet jossain espoolaisen kattohuoneistosi parvekkeella ja katselet taivaankappaleita ilman sanoja ja ilman matematiikan käsitteitä ja ilman tämmöisiä merkkejä, jotka muut ihmiset on sulle antanut, niin siitä sun havainnoinnista ei tule niin kuin hölkäsen pöläystä. Että se jää vaan semmoiseksi niin kuin puuromaiseksi niin kuin jonkinlaiseksi illuusios. Sitten vasta kun sulla on annettu niin kuin tämmönen joku yhteisöllinen matriisi, että katos Kari, että matemaatikot ovat jo aikaisempina sukupolvina niin kuin luoneet tämmöisen järjestelmän, että sä voit laskeskella näiden niin kuin yhtälöiden avulla, että miten nämä pallot täällä liikkuu. Sitten alkaa niin kuin jotain tolkkua tulla siitä havainnoinnistakin. Ja sitten alkaa olla jotain järkeä olla luonnontieteilijä, kun niin kuin liitytään johonkin tämmöiseen kieliyhteisöön tai käsiteyhteisöön. Ja näiden kieliyhteisöjen ja käsiteyhteisöjen ikään kuin historia ja olemus on se, mitä me humanistit luomakunnan kruunut selvittelemme. Mä voisin nyt avata tilaisuuden yleisölle luoda merkityksiä. Olisiko jollakin kysymyksiä siellä? Mä oon täällä eri huomioita kirjoittamatta, mistä mä nyt alakasin. No viimeisin oli, että niin no, sanoista, että niin, no, sanat kuvaa niin niitä merkityksiä suhteita, mitä nyt on maailmassa jo ilman niitä sanoja, niin ne on vaan löydetty sanat kuvaamaan. Niin oliko joku kysymys vai? No, ei tämän välttämättä. Okei, se oli vaan. Okei, no tässä oli kysymys. Toinen, Matti Helen, mun nimeni on, ja tässä kaikki tämä, mitä me
ajattelemme ja rakkaus ja kaikki, että nämähän on vaan pelkkää aikojen sähkökemiallista tuotetta. Ja sitten toisaalta niin tähän kysytään, miksi me olemme täällä, niin kaikkihan tämä galaksit ja kaikki nämä rakennelmat ja kaikki, mitä tämä talo ja kaikki, nämähän on entropian vastaisia nämä. Ja entropian kasvaa globaalisestihan se on sitten taas sallittu, että jotka on niin kuin aina kuulus johtanut siihen, että me saamme olla olemassa. Eli että se päämäärä on me. Ja sitten taas tämä maailmankaikkeus ja kaikki tämä, niin tämä on olemassa alustaksi meille. Ja se ei niin kuin, näin ole tätä ihan tarkoitus. On tärkeää sen, että minä olen niin kuin jatkamassa tätä ketjua. Minä katkaisessa sen niin sen eteen, että minulla lapsia on lapsia. Vaikka nämä on tämmöiset kauhean perusasioita, niin se on niin kuin kuitenkin tavallista. Vai onko nämä väärässä? Niin, mun mielestä se on ihan hyvä ajatus, että totta kai me ollaan niin kuin jonkinlainen olemassaolon päämäärä niin kuin semmoisessa mielessä, että esimerkiksi varmaan mun vanhempien olemassaolon päämäärä tai tärkeä päämäärä muiden ohella on ollut se, että ne on kasvattaneet jälkeläisiä ja ne on varmaan ihan iloisia havaitessaan, että ne on molemmat yliopistolla töissä ja niillä on niin kuin kohtalainen kuukausipalkka ja ne niin kuin viisastelee jossain Turussakin. Eikä esimerkiksi ole niin kuin täysiä addikteja ja täysiä niin kuin pummeja tai jotain. Et siis siinä mielessä. Ja sitten samalla tavalla niin kuin itsekin ajattelen, että oman olemassaolon niin kuin yksi tärkeä motiivi on se, että yritän olla niin, kuin niin että lapsetkin voisi jotenkin olla. Mutta tietenkin mä ajattelen aika paljon, varsinkin nykyaikana mä ajattelen aika paljon ja aika pessimistisesti myös ihmiskunnan tulevaisuutta jotenkin sillä tavalla, että mitä hittoa täällä on jäljellä sitten, kun mun lapset on vanhoja. Että mitä kummaa tässä. Ja tunnen jotenkin, vaikka mä ymmärrän, niin kuin, että mähän olen just se henkilö tässä maailmassa, jolla on kaikki valta jossain mielessä, että mä olen juurikin tämä niin kuin hyväosainen, valkoinen mies, jolla on kaikki tulot ja professuurit ja tittelit ja niin kuin on osaamista ja taitoa ja kaikkea. Musta kuitenkin tuntuu, että niin kuin ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta mä olen aivan yhtä pihalla kuin kaikki muutkin. Et musta ei yhtään tunnu siltä, että jos mä menen tonne kadulla sellaisen plakaatin kanssa, jos lukee, että Trump mee himaan, niin että niin kuin saan, että lapsille tulee yhtään parempi tulevaisuus. Musta tuntuu, että mulla on niin syvällä kusessa näiden asioiden kanssa. Mutta totta kai mä yritän kuitenkin toimia jotenkin siten, että tulevat sukupolvet olisi olemassa. Ja siinä mielessä tietenkin tulevat sukupolvet on eräänlainen elämän tarkoitus. Mä en kuitenkaan osaa ajatella sitä, että tämä meitä edeltävä kehitys olisi jollain lailla ollut valmistelu ja ikään kuin päämäärän hakuisesti kuin nuoli, joka kohdistuu sitten meihin, jotka nyt täällä olemme. Että asiat olisi voinut käydä toisella lailla, että se, että mitä me kutsutaan sanalla me, voisi ollakin jotain semmoisia, jolla on joku vihreä iho ja kai kauhean näköisiä syyliä otsassa ja asuisi jollain planeetalla, jonka taivas olisi epämääräisesti oranssin värinen. Ja että tuon planeetan historia olisi ollut aivan toisenlainen, sen geologia toisenlainen. Voi olla, että siellä on uskontoja, mutta ei ole mitään niistä uskonnoista, mitä täällä on. Ei olisi ollut Kristusta, ei Buddhaa, ei edes ylijumala ukkoa. Ja kaikki tämä on niinku
niin kuin filosofit hienosti sanovat, kontingenttia. Mäkin sanon aina kontingentti silloin, kun mä en oikein osaa sanoa mitään muuta. se on niin kuin sattuman varasta, että jos heitetään noppaa joku hirveä määrä, vaikka 100 kertaa, tai heitetään lanttia, kruunaa ja klaavaa 100 kertaa, saadaan 100 merkin jono, joka on 2 potenssiin 100, joka on, mä en nyt muista, se on jotain 10 triljoonia, se on hirvittävän suuri luku. Siis se on numero, ja niin monta erilaista vaihtoehtoa on pelkälle lantin heitolle. Ja sitten kun me ollaan siellä lantinheiton lopussa, ja mä sanotaan, että katso, juuri tämä jono tuli, ja tässä me ollaan sen jonon päässä. Niin sillä ei ole mitään muuta merkitystä kuin se, että joku jonohan siitä piti tulla. Ja se, että se voi olla täysin erilainen jono kuin se, mikä meillä nyt on. Että en näe siinä mitään semmoista tarkoitusta. Niin, eikö se mene niin, että, tai siis en mäkään näe siinä mitään suurta tarkoitusta, että universumin kaikki kvarkit ja atomit luotiin niin kuin sitä varten, että Janne Saarikivi tulisi tsuppailemaan niin kuin Turkuun. Että tuntuu vähän niin kuin semmoiselta epätodennäköiseltä, että näin olisi marjat. Mutta kun nyt näin sattui käymään, niin nyt on parempi niin kuin tsuppailla Turussa niin, että olisi edes jollain tavalla kiinnostavaa. Tai siis, että jollain tavalla niin kuin tärkeää, kiinnostavaa, moraalista, hyvää. Siis, se on vaan niin kuin... Siis, kun nämä kortit on jaettu, niin nyt täytyy pelata. Et mun mielestä se menee näin, että tässä mielessä siis se, että edellisten sukupolvien elämän tarkoitus niin kuin meidän elämälle oli se, että meidän elämä syntyi. Että jollain tavalla se syntyi ja haluttiin tai ei, niin se syntyi just sellaisena kuin se syntyi. Ja tässä sen asian kanssa nyt pitää pärjätä. Ja tässä on nyt paljon valintoja vielä tehtävissä, niin kuin hyviä ja huonoja. Niin, eli molemmat tavallaan puhutte siis velvollisuudesta luoda niitä merkityksiä ja tietyllä tavalla ette pidä itsestään selvänä, että se niin kuin tavallaan se alku syntymä, mikä vaikuttaa meidän olemassaoloomme, ehkä sit antaa meille semmoisen niin kuin oikeutuksen näihin velvollisuuksiin tai motivoinnin tähän velvollisuuteen, niin minkä te näette, että mikä motivoi sitä velvollisuutta tehdä sitä merkitystä? No kyllä se mulle on ihan se, niin kuin just se tieto, mitä me saadaan maailmasta, kun katsotaan ympäri niin kuin maailmaa, niin me saadaan kaikenlaista tietoa siitä, että Kari ehkä korostaisi just jotain semmoista niin kuin mittaamalla ja laskemalla saatavaa tietoa ja semmoista, mitä velvoitteita se sitten tuottaa, mitä tai lasketaan eteenpäin, mutta että mä korostaisin semmoista, että mun mielestä niin kuin mielikuvituskin on tietoa, että mielikuvitus on välttämätön niin kuin moraalin synnyn edellytys, että jotta mä voisin niin kuin, jos mä niin kuin katson vaikka jotain ihmisiä, jotka on niin kuin silleen lommoposkisia ja niillä on isot silmät ja niillä on niin kärpäsiä kauheasti tässä, niin sitten mä pystyn niin kuvittelemaan itseni siihen asemaan, että voin niin ajatella, että noille ei mene varmaan ihan hirveän hyvin. Että olisipa aika kauheat olla tuommoinen. Tai vaikka ajatella jotain niin kuin tuotantoeläimiä jossain, että olet emakko, että sinut on, olet emakko häkissä ja se on kovin ahdas ja pieni ja siinä nyt sitten tökötät koko elämässä tarkoituksena, että joku kohta syö sun kankuun. Niin sitten tavallaan on mahdollista niin kuin samaistua jossain määrin siihen, niin kuin, vaikka en itse olekaan emakko, enkä väitä, että samaistuminen on niin kuin täydellistä. Mutta että kuitenkin mielikuvitusta riittää ja pystyy niin kuin ajattelemaan, että eihän toi nyt näytä hyvältä, että jotenkin tämä asia täytyy muuttaa. Ja siitähän niin tuleekin merkityksiä, kun niin kuin näkee erilaisia epäkohtia, että nyt nämä pitäisi saada. Ja tietysti samantyyppistähän tämä on tietysti tieteellinenkin toiminta vaikka hyvin eri tasolla, että varmaan musta on tullut just sanaston tutkija sen takia, kun mä oon nähnyt niin tavattomia epäkohtia aikaisemman sanaston tutkimuksen tuolta tuloksesta, niin on todennut, näin on pakko nyt ruveta niin kuin korjaamaan, että hitto vie niin kuin on sanojen alkuperät ollenkaan oikeassa järjestyksessä, että pannaan nyt kerralla kondikseen. Vaikka se loppuahan ei tietenkään tule, että oletan, että jopa jälkeeni tulevassa maailmassa, jos sellaista on, niin sanaston tutkimusta tullaan jatkamaan. Niin, mä ehkä myös ajattelen ehkä lähinnä sellaisesta näkökohdasta sitten, että
toisaalta niin me ihmiset, siis jos me ajatellaan ihmislajia, että kuinka me ollaan semmoisesta hyvin vaatimattomista lähtökohdista noustu nyt tällaiseksi tällä hetkellä nyt jossakin teknologisessa mielessä sitten lähes jumalien kaltaisiksi. Että me tehdään paljon sellaisia asioita tällä hetkellä rutiininomaisesti, jota vain 2000 vuotta liitettiin jumalien toimintaan. Me puhutaan toisillemme etäisyyksien päästä ja me lennetään valtamerten yli kauhealla jylinällä. Me katsotaan, me lähetetään kuvia mannerten ylitse ja me tehdään vaikka mitä semmoisia asioita, joita klassisesti liitettiin jumalien toimintoihin. Me on niin kuin tultu jumalien kaltaisiksi. Ja nyt me niin kuin siis tämä on nyt ihan sivuhuomio, siis nyt me vaan huomataan, että se jumalana oleminen ei olekaan niin hyvää ja helppoa, eikä niin kivaa kuin kuvittelee. Mutta me ollaan kuitenkin jumalien kaltaisia jossain mielessä. Ja nyt kun me katsotaan tänne avaruutta ympärillämme sen verran, kun me nyt nähdään, niin me voidaan ehkä jollain todennäköisyydellä sanoa, että me ollaan aika yksin täällä, että tässä lähiavaruudessa nyt ei ole toisia jumalia, eikä ihan tässä valovuosien, kymmenien, satojen valovuosien säteelläkään kenties, että universumi on aika kolkko paikka. Ja jossain mielessä voi ajatella, että nyt jos haluaa nähdä tarkoitusta, niin voi sanoa, että meidät on valittu tämän vartioiksi, tämän universumin vartioiksi, että se saa merkityksensä sitä kautta, että me käännymme katsomaan sitä ja luomme sille merkityksen. Ja voi ajatella sitten, että vain sattumalta me on tultu tähän, että meidät on asenne, me on jouduttu nyt siihen tilanteeseen, jossa me ollaan nyt sitten tämän universumin vartioita, ja nythän me ajatellaan suuri osa länsimaissa ainakin kehä kolmosen sisällä, mä en tiedä miten Turussa, mutta ajattelee esimerkiksi, että me ollaan nyt jollain lailla tämän maapallon vartioita, me on sen vartioiksi asetettu, ja meidän pitää siitä niin kuin nyt ottaa, joku pitää sitä huolta, mutta että sama ajatus voi sitten ajatella vähän pitemmälle, että koko universumi on sitten ikään kuin meidän sarkaa ja meidän ikään kuin administratiivista valtaa, joka meidän täytyy sitten niin kuin hyvin käyttää. Sitten voi sanoa, että jos nyt tällaisen ajatuksen ottaa, niin sitten voi ajatella, että meidän täytyy suhtautua tähän vakavasti ja koittaa käyttäytyä eettisesti ja niin edelleen. Mutta tämähän voi vielä tosiaan tehdä sitten semmoisen lisäyksen, että tuommoisesta luonnontieteen näkökulmastahan kaikki ihmiset on hyvin samanlaisia, että kaikilla on 2 kättä ja 2 jalkaa ja niin kuin päässä vähän karvotusta ja sillä tavalla, ja kaikilla voi sitten olla joku tuommoinen hyvin yleisellä tasolla ilmastu niin kuin sama tehtäväkin. Mutta että huomaisesti sitten tieteiden näkökulmastahan ihmiset tietysti on hyvin erityyppisiä sen takia, kun ne edustaa erilaisia kulttuuritraditioita. Ja kun ne edustaa erilaisia kulttuuritraditioita, ne edustaa myös aivan erilaisia käsitejärjestelmiä ja erilaisia ajattelun tapoja ja kaikkia täällä. Se on ehkä joku niin kuin matematiikka ja fysiikka, niin tämä semmoinen, joka keskittyy niihin, niin tuppaa ajattelemaan, että kaikki on loppujen lopuksi kaikille samanlaista. Mutta itse asiassa, niin kuin puhuttiin Beethovenista, että Beethovenin sinfonia syntyy aivoissa, niin samalla tavallahan on hyvin paljon semmoista, niin kuin, mitä me pidetään, mikä on paljon lähempänä semmoista ydinhavaintoa, mitä me ajatellaan, että on olemassa, mutta joka syntyy aivoissa. Esimerkiksi vaikkapa värit, tai esimerkiksi vaikkapa kirjaimet. Et me ajatellaan, että on olemassa niin kuin jotain kirjaimet, A, B, C, D, F, G, bla, bla, bla. Mutta itse eihän näitä ole olemassa missään muualla kuin havainnossa ja kielessä. Ei väriä ole olemassa. Tuolla on vaan jotain tietyllä aallonpituudella säteilevää valoa. Ja me tiedetään kielitieteestä ihan hyvin, että se spektri jaetaan eri kielissä aivan erityyppisiin väreihin. Samalla tavalla esimerkiksi tunteet on tämmöisiä juuri, että nyt ihmiset pitää rakkautta kauhean tärkeänä, mutta me tiedetään ihan hyvin, että esimerkiksi siinä Raamatun ajan maailmassa
niin ei siellä ollut niin kuin sellaista käsitettä kuin rakkaus monessakaan mielessä olemassa. Siis semmoista, joka vastaisi nykyajan rakkauskäsitettä. Että kun vaikkapa apostoli Paavali kirjoittaa rakkauden korkeas veisus tässä kappaleessa, mikä aina luetaan häissä, että rakkaus on lempeä, pitkä mielinen, ei kerskaa, kadehdi pöyhkeille, etsi omaansa, bla bla bla. Niin tämä sana, mitä hän siinä käyttää, niin siis sehän on semmoinen sana kuin agape, jolla on hyvin vähän tekemistä niin kuin nykyajan rakkauskäsityksen kanssa. Nykyajan rakkaus on jotain semmoista, missä yhtyy seksuaalisuus ja eettiset käyttäytymisnormit ja joku haltioitumisen kokemus niin kuin jossain tunne-elämässä ja kaikkea tällaista. Näitä on hyvin monenlaisista palikoista koostuva asia. Kuitenkin kaikki on havaitsevinaan se. Jossain toisaalla maailman historiassa on ollut ihmisiä, jotka ei ollenkaan havainnut rakkautta siinä mielessä, kun me ollaan havaitsevinamme se. Me tiedetään, että rakkaus asuu sydämessä, että se on punaista. Mutta esimerkiksi kun mä tutkin Euraasian kieliä, niin Euraasian kielessä aina ajatellaan niin, että kaikki voimakkaat affektit asuu maksassa. Sydämessä ei asu yhtään mitään, sydän vaan ylläpitää. Siis esimerkiksi komin kielessä, jos sanotaan, että minun rakkaani, niin sehän on tämmöinen ilmaus, että se käännetään näin, että minun maksani. Koska siis ajatellaan nimenomaan, että se affekti asuu maksassa. Ja juuri tämmöiset kuvat, että tietenkin se myöskin se, että miten se rakkaus niin kuin jäsennetään niissä kielissä, miten niin kuin jäsennetään kaikki muu tärkeänä pidetty, miten värit nähdään, miten tunteet nähdään, miten niin kuin värit ja tunteet ja paikat assosioituu toisiinsa, miten tämä tila jäsennetään tuohon tähän oikeaan, maailma on täynnä kieli, jos ei oikeaa ja vasenta esimerkiksi ollenkaan, siellä on niiden asemesta käytetään vaikka ilman. Suuntia. Jos me halutaan niin kuin tavallaan säästää ja varjella tätä maailmaa, niin on hyvin tärkeää säästää ja varjella myös kaikki ne erilaiset näkemisen ja kokemisen tavat, mitkä tässä ihmiskunnassa on. Eikä redusoida niitä vaan johonkin yhteen tämmöiseen näin, että lopettakaa keekoilu, alkuperäishipit, niin kuin, ja tulkaa tänne niin kuin kurkkimaan hiukkaskiihdyttimeen, että miten niin kuin olevaisuus rakentuu. Koska olevaisuus havaitaan ihan tosi monella tavalla. Ja se on tärkeää, että se koko variaatio jollain tavalla niin kuin otetaan huomioon. Tämä oli tavallaan se kysymys, minkä mä esitin silloin alussa, että jos nyt palataan vaan niin kuin tähän hetkeen, ja tähän tilanteeseen, kun me keskustellaan täällä yhdessä kaikkien kanssa, niin onko meillä ne samat merkitykset, käsitteet? Puhutaanko me samaan kieltä? No eihän meillä tietenkään ole täsmälleen. Siis sehän on aivan selvä, siis nyt kielitieteen kannalta katsotaan. Ei ole täsmälleen, mutta kun riittävästi näyttää olevan samanlaisia, että ihmiset on pysyneet salissa koko tilaisuuden ajan, eivätkä ole niin kuin, poistuneet niin kuin harmissaan tai vihoissaan, eivätkä ole alkaneet niin kuin heittelemään niin kuin mitään kamaa tänne eteen. Tai sitten sillä tavalla niin kuin vaikuttaa siltä, että jollain tavalla tässä nyt syntyy kuitenkin tämmöinen niin kuin yhteisistä merkeistä koostuva jaettu todellisuus, että joku täällä on ainakin ymmärtävinään, mitä minä sanoin, mutta eihän mä voi millään laitteella tsekata, että onko se nyt sitten sama ymmärrys, mikä mulla on, kun ei ole vielä fyysikot keksinyt ymmärtometriä, jolla sitten niin kuin päästäisiin niin kuin sohimaan. Luonnontieteessä tietysti oleellista on se semmoinen tietty interpersonaalisuus, että ne asiat, joista puhutaan, kvarkit ja muuta, että ne eivät niin kuin missään nimessä ole ollenkaan tämmöisiä, niin kuin, että ne on vähän erilaisia kvarkkeja kroateille ja persialaisille, vaan siinä pyritään juuri kieleen, joka on kaikille sama. Mä olen erilaisissa kollaboraatioissa kirjoitellut artikkeleita tuommoisen, mä en nyt muista tarkkaan, ehkä 30 ja 40 eri kansallisuutta erilaisissa kombinaatioissa edustaneiden ihmisten kanssa, ja he on kaikki ollut niin samanlaisia minun mielestäni, paitsi että on niin vähän ollut erilaisia, mutta näin niin luonnontieteiden harjoittamisessa ovat olleet samanlaisia. Tietysti tämä on se, voidaan sanoa, että tämä on niin yksi trendi, joka meillä jatkuu Jannea kovasti harmittain, se, että me muotoudutaan yhä enemmän samoiksi ja me puhutaan kaikki englantia yhä enemmän ja ikään kuin tapahtuu tämmöinen globalisaatio jollain tämmöisen henkisen toiminnankin
tasolla. Itse asiassa minun täytyy kertoa, kun olin tässä junassa tulossa, sekä tulossa että menossa tuolla Milanossa matkalla lentokentällä, ja sitten menomatkalla kuuntelin, kun oli joukko semmoisia intialaisia naisia, jotka puhuu jotain intiaa, mä en tiedä mitä se nyt oli, jotain urdua tai jotain. Ja, mutta et välillä siellä tuli aina englanninkielisiä sanoja. Sitten tuntui, että silloin kun keskityttiin puhumaan jotain tärkeää, niin hän puhui englanniksi. Ja paluumatkalla sitten oli myös tulossa, oli joku puhu taas puhelimeen, joku afrikkalainen, hän puhui afrikkaa. Mutta et välillä siinä oli näitä pitkiä pätkiä englantia. Mä ajattelin, että silloin mulle ikään kuin valaistuin ja ajattelin, että tämähän se on se meidän tulevaisuutemme, että ei kulu kuin muutaman kymmenen vuotta, kun in this situation myös puhutaan aina every now and then silleen englantia. Ja se, mä ajattelin, että sehän on oikeastaan aika hauskaa, että se on tämmöinen niin kuin sekakieli, joka tekee meistä kaikista niin kuin todella maapallon asukkaita. Janne ei tästä pidä ja tämä on helpoin tapa saada hänet ärtymään, mutta ehkä ei nyt jatketa tästä sen. Tämä olisi ainakin yksi kysymys yleisöstä. Olisin halunnut palata vielä tähän lähtöasetelmaan. Esittelitte itsenne uskonnollisena ja uskonnottomana keskustelijana ja tämä meidän kysymys siitä, että miksi olemme täällä, niin ehkä tämä nyt on sinulle Janne kysymys, kun Kari tuossa jo avauksessaan vähän vastasi tähän mun kysymykseen, mitä merkitystä tai mitä annettavaa sun mielestä uskonnolla on tähän kysymykseen siitä, että miksi olemme täällä. No, oletan, että Kari Joahen vastasi, että ei mitään, mutta voit toki Kari sinäkin vastata, jos haluat. Joo, no mä ajattelen, että se on just sillä tavalla, että todellisuus on yksi. Todellisuus on tuolla jossakin, mutta me, et sit, kuten tiedämme niin kuin filosofiassa ja näin, että me ei oikeastaan niin kuin saada siitä todellisuudesta semmoista hirveän hyvää otetta, että me ei koskaan päästä todellisuuden kanssa silleen niin kuin käsikopelolla kokeilemaan sitä todellisuutta. Meidän on pakko lähestyä sitä eri konstein. Ja sitten on erilaisia tämmöisiä traditionaalisia keinoja, niin kuin nyt vaikka kielenkäyttö tai sitten luonnontiede, mutta sitten kyllä erittäin tärkeitä ja perinteisiä keinoja ovat myös taide ja uskonto. Ja nyt taidehan on sellainen, mille ihmiset yleensä niin kuin jonkun paikan nykymaailmassa löytää, että kaikki varmaan sanoo arvostavansa taidetta jollain tavalla. Tästä joku sanoo, että inhoan kaikkea taidetta, olen niin kuin taiteen ataiteellinen, niin sitten kaikki olisi vähän silleen jotenkin, että onpas erikoista. Mutta sitten uskonto on tämmöinen, että se on tämmöinen kummallinen niin kuin jakojäännös, että tässä kun nämä eri olemisen olemisen tarkkailun tavat on ikään kuin eriytyneet toisistaan, niiden metodit on eriytynyt toisistaan, kun tiede on kehittynyt ja taide on kehittynyt, sieltä on omia instituutioita ja kaikkea, niin sitten tavallaan se jakojäännös on jollain tavalla uskonto. Joskus keskiajan maailmassahan oli vain niin kuin yksi katolinen kirkko, joka pyöritti kaikkia näitä hommia. Että se oikeastaan niin kuin tiede ja taide ja katolinen kirkko oli suurin piirtein niin kuin sama asia. Että se oli ainoa instituutio, jonka puitteissa saattoi harjoittaa jompaa kumpaa. Ja se oli vähän niin kuin semmoista sivutuotetta, että se päätuote. Aikansa Facebook. Niin, se päätuote oli oikeastaan niin kuin Jumalan palvelus, katolinen messu ja sitten siihen liittyvä niin kuin tämmöinen jonkinlainen maailmanjärjestys, mikä siinä sitten oli ympärillä. Mutta nyt sitten tavallaan sillä jakojäännöksellä niin kuin tuntuu olevan, niin kuin, että monet on nykyisin ihan semmoisia, siis puhuu ihan sillä tavalla tosiaan, että ne ei niin ymmärrä, että mikä tämä tämmöinen uskonto on tai että mihin se voisi kelvata tai jotain tällaista. Ja tässä suhteessa mä oon tietysti aivan erilainen kuin suurin osa ikäpolveni ihmisistä, että mua se ei ole niin kuin koskaan yhtään häirinnyt. Mä en ole koskaan ajatellut sillä tavalla, niin kuin monet ilmeisesti ajattelee, että jossain kirkossa puhutaan jotain täysin käsittämättömiä ja ikäviä ja tylsiä asioita. Mä oon ajatellut, että se kuuluukin puhua semmoisia. Mä oon ajatellut, että se oikeastaan kuuluu asia. Siellä kuuluukin puhua ihan eri tavalla kuin fysiikan luennolla tai niin kuin jossain teatteriesityksessä. Että se koko kirkon ideahan on nimenomaan se, että siellä aina puhutaan sitä samaa. Ja mä tykkään ihan hirveästi siitä, että kun jossain teatterissa on joku, että uusi
uusi biisi joka niin kuin näyttelökaudella tai konferenssissakin tulee koko ajan uusia esitelmiä. Niin onpa ihanaa, että on yksi tollainen niin kuin instituutio, missä koko ajan vaan toistetaan sitä ihan samaa. Et mä ainakin niin kuin itse niin kuin seurailen aina, mulla on tämmöinen anakronistinen harrastus, että seuraan kirkkovuotta. Että aina katselen tätä niin kuin raamatusta, että mitkä se onkaan niin kuin tämän sunnuntain raamatun teksti. Ja sitten mä katselen niin kuin kreikan ja latinankielisestä raamatusta niitä aina kanssa, katselen sieltä, että nyt tässä kohtaa vuotta niin kuin bruukataan niin kuin lukea taas tämä teksti ja ajatella, niin kuin, että mitä tämä nyt tällä kertaa tarkoittaisi. Ja musta se on niin kuin ihan mahtava harjoitus. Siis se, että siinä ei ole ikään kuin mitään uutta, vaan pelkkää toistoa, mutta nimenomaan sen toiston kautta se merkitys nimenomaan syntyy. Et kun sä sadannen ja tuhannen kerran teet sen, niin mä esimerkiksi kielitieteilijänä teen koko ajan semmoista, että luen vaikka Uutta testamenttia eri kielillä. Sehän on semmoinen ihan mahtava juttu, että saa taas lukea sen saman jotenkin, että luen tämän nyt udmurtiksi. Että enpä ole aikaisemmin lukenutkaan tätä udmurtiksi. Niin sitten se on niin kuin mahtavaa, että opin samalla udmurttia, ja sitten opin niin kuin tavallaan sen saman tekstin taas niin kuin uudestaan, että tämä voikin jäsentää taas ihan eri tavalla. Jos mä voin tähän väliin injektoida ennen kuin mennään seuraavaan kieleen, niin siihen palaan sun kysymykseen, että mikä on uskonto, miten sitä pitää ajatella suhteessa siihen, että miksi me olemme täällä. Ja se on tietysti monille ihmisille, toki sen tiedän, että se on tärkeä asia. Ja se on merkityksellinen asia, eikä siinä ole mitään väärää sinänsä. Mutta se ei ole kaikille. Ja se, missä niin kuin mennään mun mielestä sitten väärälle polulle, on se, että yritetään tehdä siitä kaikille. Et jos nyt joku sanoo, että mulle on tärkeää, siis mulle on merkityksen antaa elämälle se, että uskon, että Jumala on luonut kaiken ja niin edelleen, kaikki se litania, mitä kristinuskossa on. Ja sit joku voi vaan sanoa, että aijaa, no, mutta mulle se ei merkitse mitään. Niin se keskustelun pitäisi loppua siihen. Mutta se ongelma on se, että se ei niinku ole loppunut. Ei niin, että sitten ne ihmiset, jotka sanoo, että olen uskonnut, että ne tulisi soittelemaan ovikelloa ja kysyisi lempeällä äänellä, että saanko kertoa sinulle Richard Dawkinsista. Vaan siihen, siis se mikä mua niinku rassaa ehkä just erityisesti kristinuskossa, siis muissa uskoissa tai monissa muissahan sitä ei ole, on se käännytystarve. Et kyllä sun nyt pitäisi uskoa, että sullekin nyt tämän pitäisi olla hirveän tärkeä juttu. Ja jos mä vaan sanon, no ei se nyt, kuule, sori, vaan se ei ole. Niin sitten, niin kuin kaikki tiedätte, mikä historiasta on sitten seurannut, kun on sanonut talon poika, että ei se nyt mulle niin tärkeä juttu ole, niin sitten on otettu teilipyörät ja kaiken näköiset erilaiset laitteet. Ari. Eikö se Dawkinshan on just kaikista pahin käännyttäjä? Sehän just niin kuin kiusaa mun kaltaisia niin kuin mukavia rippikoulun käyneet kirkkokristittyjä, vaan koko ajan niin kuin sen niin kuin sille niin kuin semmoisen vulgaariateistisen läpällä ja niin kuin yrittää käännyttää ihan täböllä. Ja niin kuin mikäs tuo Neuvostoliittokin oli, kun kaikkiin piti niin kuin viedä ikonien kultariisat niin kuin sulattaa kultaharpoiksi, kun niin ärsytti. Mutta sanoa vaan siis semmoinen niin kuin asia tuossa aikaisemmin, että musta tuntuu, että uskonto on semmoinen kanssa juttu, tai me nyt keskustellaan uskonnon merkityksestä. Mutta jos me halutaan keskustella uskonnon merkityksestä, niin ensin pitäisi tietää, mikä uskonto on varmaankin. Minusta tuntuu, että uskonto ei ole mikään sellainen universaali asia, joka kaikissa kielissä ja kulttuurikonteksteissa tarkoittaisi samoja juttuja. Minusta tuntuu, että uskonto on jokin sellainen asia, joka on syntynyt niin kuin ainoastaan tässä länsimaisessa kulttuurikontekstissa niin kuin viimeisen parin sadan vuoden aikana, kun tiede ja taide ovat ikään kuin eriytyneet erilaisiksi toimiksi. Jos me mennään jo vaikka Intiaan tai Kiinaan, niin kysymys siitä, että mikä on sinun uskontosi, niin kuin menee aika, se on jo aika niin kuin järjetön. Siis meillähän on tämmöiset kaavakkeetkin, kaikki osaa niin kuin oikein siitä niin kuin rastittaa, että evolut, ort, muu, mikä. Ja sitten sulle varmaan pitäisi saada sinne joku ei mikään ateisti espoolainen
rastin, sit sä olisit tyytyväinen. Mutta mä en ole ateisti, mä sanoisin. Mutta sä oot tietysti ihan oikeassa mutta siinä. Mutta tehdään ihan tämmöistä asiaa, kun uskonto on olemassa. Ei, mutta jos ihminen tulee ja sanoo, että minulle uskonto on tärkeä, niin ei kai meidän tarvitse siinä ruveta sitten niin huutamaan, että ethän sä edes Raukka tiedä, että mitä sä sillä uskonnolla tarkoitat. Että, tieteen ja taiteen myötä saa ihminen uskonnon. Olen ollut kumpaakaan hankinut uskonnon. Niin. Mutta mä ajattelen, että siis jokaiselle sopii antaa oma osansa. Ja niin kuin mä aikaisemminkin jo sanoin, että uskonnolla, kristinuskolla on ollut valtavan suuri merkitys tieteen ja taiteen kehityksessä, ylipäätään yhteiskunnan kehityksessä. Mutta mä jos lyhyesti ihan sanon, mä ajattelin, siis uskonto on minulle jotain, joka ei ole tietoa, vaan se on tunne. Ja se tunne saa erilaisia muotoja, ja sen takia siitä on niin kuin järjetöntä käydä ehkä just semmoista Dawking-tyylistä debattia, että onko tämä Raamatussa sanotaan tällainen ja tällainen lause, että tämähän nyt on ihan tyhmä lause, ja se ei ole ollenkaan, että lepakko nyt ei ole märehtiä tai mitä siellä nyt sanottiin, ja vai se oli jänis vissiin, joka oli märehtiä. Mutta ne on niinku hyödyttömiä, se on järjetöntä keskustelua, eikä sitä pitäisi käydä. Ja sitten toisaalta mä tiedän, että on semmoinen hyvin pieni, ehkä se on pieni piiri kristittyjä, jotka käy, on semmoisia evidentialisteja, jotka koko ajan sanoo, että no miten tämä nyt silmän rakenne, ja sehän nyt selvästi näyttää, että on evidenssi, että ikään kuin faktojen läpi luoja paistaa lävitse, jos vaan tolvanat näkisitte nyt oikein silleen kunnolla. Että sekin on musta hyödytöntä, hedelmätöntä keskustelua. Joo, meillä on kaksi, eli tästä ensin ja sitten sen jälkeen. Tässä 20-25 vuotta sitten niin amerikkalainen TV-sarja, kulkisarja Babylon 5, siellähän oli kaksi vanhaa lajia, oli Borlonit ja varjot, jotka ohjailivat näitä erilaisia uusia sivilisaatioita. Sitten toisaalta taas tuli Matrix-filmi, jotka siellä niin meillä oli jo, ne oli pelkkiä pelinappuilta, että joku jossain ohjaili. Miten teidän tämmöisiin näkemyksiin? Me olemme tämmöisiä tahdottomia, joku muu ohjaa meitä. Niin, siis musta se Matrix-elokuva on ihan, niin kuin, tai siis tarkoittaa, että se on musta ihan kiva semmoinen nykyajan dystopia, että se varmaan vastaa jotain semmoista niin kuin, mielikuvaa, mitä meillä on. Että, mutta että, tietysti siinä on nyt joku tämmöinen niin kuin pahantahtoinen tyyppi, joka pistää meidän päähän niin kuin kaiken näköisiä niin kuin tämmöisiä juttuja, että me unohdettaisiin ikävät asiat ympärillemme, niin musta kyllä tuntuu, että se on kyllä totta, että me koko ajan otetaan kaiken näköistä niin kuin viihdettä ja päihdettä ja muuta niin kuin, tuommoista niin kuin vatulointia ja sijaistoimintoa, että unohdettaisiin ikävät asiat, mutta ei se kyllä ole enimmäkseen mikään niin kuin Donald Trump tai Juha Sipilä tai muu pahantahtoinen tuolla puikoista vetelevä CIA tai KGB, joka tätä hommaa johtaa, vaan kyllä se on ihan me itse. Et musta tuntuu, että maailma on sellainen aika monella tavalla niin kuin kylmä ja vastenmielinen ikävä paikka, ja elämä on monessa mielessä ihan kammottavaa rämpimistä. Ja me ei niin kuin oikein jotenkin kestetä tätä totuutta. Ja jotenkin siihen pitää saada niin kuin jotain pleksejä päälle. Et joku helluntai-seurakunnan biisi soimaan, tai sitten hirveästi viinaa, tai sitten joku niin kuin stereot täysille pauhaamaan, tai sitten jotain, joku tämmöinen, niin kuin, siis, että... Että jotain hienompaa. Niin, siis ei se olisi hienompaa, vaan se on siis jotain semmoista, joka tulee niin kuin tavallaan meidän ja todellisuuden väliin ja samalla vähän suojelee meitä. Että siis Matrixissahan on se idea just, että todellisuus on ihan kauheeta. Ja sitten just kysymys siitä, että halutaanko me tuntea todellisuutta. Kyllä mä luulen, että useat ihmiset eivät halua tuntea todellisuutta, tai että ihmiset haluavat tuntea sitä vaan silleen pikkupalan kerrallaan, koska todellisuus on monessa suhteessa kovasti ikävä. Joskus on pohdittu sitä, että olisiko meidän maailma tietokone simulaatio, mutta siinä on ehkä sitten
huomautettu, että kun nyt kvanttimekaniikka kuitenkin on olemassa, niin se tarkoittaa sitä, että kaikkein pienin tietokone, joka sen pystyy simuloimaan, on tämä universumi itse, että ei voi olla mitään erillistä simulaattoria, vaan se on tämä analogiakone, joka on kaikkein nopein. Mä en myöskään usko, että on hienoja meitä jotenkin johdetetaan jollakin tavoin. Et kun katsoo, miten vaikea toi somekin on, niin siinä... Mulla päinvastoin semmoinen olo, että kaikki ne, jotka luulee tätä hommaa johtavansa, ei johda yhtään mitään. Et johtaminen on sen suuri illuusio. Niin, et jossain niin kuin, valtioneuvoston linnassa tai Valkoisessa talossa tai Kremlissä istuu jotain tärkeitä, ja Vatikaanissa istuu tärkeitä tyyppejä, jotka luuleekin hyvinkin jotain johtavansa, mutta itse asiassa tämä johtoprosessi on tämmöinen kollektiivinen, että kaikki tässä, niin somehan sen näyttää juuri, että siellä tapahtuu tämmöisiä, niin kuin vapautuu tämmöisiä kummallisia voimia, joita kukaan ei oikein niin kuin ohjaa, mutta ne sitten tuntuu niin kuin tuottavan niin kuin vaalituloksia ja vallankumouksia ja milloin mitäkin. Ja se ei ole niin kuin oikein kenelläkään hanskassa se prosessi. Ja nämä kaikki ilmastonmuutokset sun muuten, eihän ne ole kenelläkään selvästi. Siis johtaminen on suuri illuusio, että ei johda kukaan. No, joo, siis mulla on semmoinen pieni kommentti vaan niin kuin historiankaan tieteen ja niin kuin uskonnon viikotomista, vähän niin kuin se, että mun hävihän, tai silloin kun hävi oli nuori, niin silloin haluttiin, että komeita aiheuttaa niin kuin tauteja ja niin kuin vaalikumouksen väkeä mahdollisesti. Ja hänkin innostui itse komeatoista ja sitten se alkoi selvittämään laskemaan päätyi siihen, että hänkin kometta käy 76 vuoden välein lähellä, eikä se mitään sen kumouksempaa aiheuta. Mutta se taas toisaalta tietää, että voi käyttää taas niin kuin erittäin negatiivisesti, niin kuin myös kientologia, jossa taas tiedettä ja uskonto löytyy on sitten no, yksilön kautta vähän huomalla. Niin siis Karillahan on tämmöinen tieteisoptimistinen niin kuin näkökulma, että kun tieto lisääntyy, niin asiat paranee ehkä jossain määrin. Tai sulla on ehkä onneksi vähemmän kuin suurella turkulaisella tähtitieteilijä Esko Valtaojalla, jolla on hyvin vahva tämmöinen kehitysoptimismi. Mä itse aina niin kuin, mä en usko ollenkaan. Että mun nähdäkseni niin kuin tieto ja tiede on ihan samanlaisia kuin kaikki muutkin asiat, että niitä koko ajan käytetään niin kuin määrättömästi sekä hyvään että pahaan. Ja se prosessi just ei ole kenenkään hallussa. Niin kuin, että keksitään jotain, niin kuin, joka kelpaisi hyvään ja kohta sitä käytetään pahaan niin kuin kahta enemmän. Niin kuin vaikka nyt juuri tämä internetti ja some, että sen piti mahdollistaa tiedon kulku paikasta toiseen ja niin kuin kaataa salailevat hallitukset. Ja se tuottikin tämmöisiä hallituksia, jotka palkkaa niin kuin toimistotaloittain ihmisiä, jotka tekee valheita virkatyön ammatikseen. Ja kukaan ei enää pysty erottamaan valhetta ja totuutta tämän niin kuin sotkun alta. Tai mikä nyt tämmöinen, eikö Neuvostoliitto ollut tämmöinen kuitenkin tämmöinen tiedeoptimismin oikein paratiisi? Että siellä oli tämmöinen, niin kuin, että oikein sanottiin, että nyt luodaan tämmöinen niin kuin tieteellisen ateismin mukainen niin kuin ihanen valtio, että niin kuin tutkimusten mukaan paras. Että tätä niin kuin sanomaa kaikille niin kuin jauhettiin ja tuli vaan niin kuin kammottavaa sortovaltaa ja niin kuin, paljon parempi olisi, kun olisivat vain jättäneet ortodoksipapit mumisemaan ja tsaarin hallitsemaan. Nyt ne mumisee siellä taas. Että... Niin, tsaari ei kyllä valitettavasti ole, mutta se pitäisi saada takaisin. Tuolla on vielä takana kommentti. Niin, mä ajattelin, että meitä johda kukaan, mutta eikö meitä johda niin se todellisuus, joka pääsee toteutumaan. Aina mennään niin sitä pitkin eteenpäin. Että sieltä ei voi tehdä mitään vihreämäistä, koska luonnon lakeihin ei kuulu se, että muodostuu DNA menee tietyllä tavalla ja atomit menee tietyllä tavalla ja ihmiset käyttävät. Todellisuus, mikä aina niin kuin voittaa, niin se johtaa meitä, koska se vie todellisuutta, että ei ole mitään muuta. Mutta ei siis ole mitään takeita siitä, että elämä ei voi syntyä jollakin muulla systeemillä kuin DNA. Ja vaikka se syntyisikin aina DNAlla, niin se, jos katsotaan nyt fossiileja ja kaikkia sitä monimuotoisuutta, mikä on ollut eläinkunnassa, niin nehän on ollut mitä fantastisemman näköisiä, että myös... Kyllä tietysti, joo, kyllä tietysti, siis ei, molekyylit liittyvät toisiinsa tietyllä tavoin ja se on universaali luonnonlaki, että sillä lailla, että ei mikään
täysin sattumanvarainen, mutta sinne variaatioiden määrät on niin kuin suunnattomat. Ja se todellisuus, mikä pääsee toteutumaan, se ei ole mikään muu ei ole, vaan voisi fantasia jostain, niin vain se todellisuus ohjaa jotain. No, haluatko Janne kommentoida tähän? Meillä on vielä muutama, kaksi kommenttia ja kolme. No, antaa kansaan kommentoida. Okei, eli aloitetaan sitten sun oli ensin. Menee tänä aamulla semmoisen pilapiirroksen, missä fyysikko haki rahoitusta aikaanmatkaan varten vuoteen 43 viedäkseen Trumpin isälle kondomi. Hyvä kommentti sieltä, kirkaspaitainen nainen. Hei, Teresa ja Roosta. Ihan kysyisin tästä, kun on paljon tästä kehityksestä puhuttu ja aika paljon tästä, että se on suoraviivainen linja ja näin, niin ihan lyhyesti haluaisin tietää, että minkälaisena te näette tämän kehityksen, että onko se kehitys aina niin kuin edistyksellisesti suoraviivainen linja vai missä me mennään, ollaanko niin kuin jossain kaarevassa, että se tavallaan se, mitä varten olemme täällä, ei ehkä aina johdakaan mihinkään suurempaan totuuteen vai voiko se vaan niin kuin välillä mennä vähän huonommaksikin, ja mitä jos mennään huonommaksi, niin millä tavalla motivoimista iloitaan olemassa on? Mun mielestä ainakin on niin, että edistys on myös pitkälti illuusio. Että jotkut asiat, sanotaan, että tiede on tämmöinen, tiede ilman muuta edistyy. Että kyllä nyt esimerkiksi niin kuin tämä mun harjoittama sanaston tutkimus on edistynyt, jostain fysiikasta puhumattakaan, että ja teknologiaa on tullut, että sähkövaloa ei ennen ollut ja nyt on, ja monet laitteet toimii sähköllä. Mutta sitten juuri semmoinen, että meistä tuli lähes jumalten kaltaisia, että päästiin tuonne lentelemään lentokoneilla ja eletään pidempään, mutta jollain tavalla me ollaan kuitenkin aika paljon samoja kuin kivikaudella. Meidän kysymykset on samoja. Kysymykset on sellaisia, että kuitenkin kuollaan ja kärsitään ja me tarvitaan rakkautta ja toisten huolenpitoa ja välittämistä ja mistä me sitä saadaan ja kehen me voidaan luottaa ja kaikkea sellaista. Niin edistyksessä on paljon illuusiota ja varsinkin semmoinen tietysti ajatus siitä, että se maailma, missä me nyt just ollaan, että kaikki nämä arvot, että edustuksellinen demokratia ja Euroopan unioni ja tällä tavoin ymmärretyt ihmisoikeudet, kun ne nyt sitten YK on 48 peruskirjassa on niin kuin, naulattu kiinni ja se, että presidentillä on enemmän valtaa kuin Helsingin piispalla ja jollain Trumpilla vielä enemmän valtaa kuin Suomen presidentillä, niin mun on niin kuin vaikea ajatella, että juuri tällainen maailmanjärjestys on paras kaikista. Että luulen, että aikaisemmissa ajoissa oli paljon hyvää, mitä olemme menettäneet. Niissä todellisuuksissa, jotka eivät ole toteutuneet, olisi ollut paljon hyvää, mitä meillä ei ole. Ja ennen kaikkea meillä on niin kuin taipumus ajatella jotain niin kuin menneitä aikoja silleen niin kuin turhan niin kuin jotenkin nähdä ne niin kuin semmoisen ihmeen niin kuin semmoisessa huonossa valossa, tai siis sillä tavalla ihmetellä, että miten ne ihmiset olikin niin semmoisia jotenkin alkukantaisia ja tyhmiä ennen, ja miten ne nyt olikaan natseja, ja voi, että onneksi kun me ei olla natseja, ja kaikkea tällaista, siis se on semmoista, niin. Niin, mä luulen, että yksi ongelma tämän kysymyksen kanssa on se, että ei ole mitään yhtä, se ei ole niin kuin yksiulotteinen ongelma, niin kuin lämpötila, että sä voit vaan katsoa, no, vuonna 1826 oli lämpötila oli näin paljon ja nyt se on sitten näin paljon, se on selvästi enemmän, vaan on niin kuin kymmeniä taas kymmeniä samanaikaisia mittareita, vaikka terveydenhuolto ja siitä me voidaan sanoa, että se on nyt paremmin, mutta et sitten onko meillä stressiä enemmän, no, se on ehkä huonompi. Et se on niin hyvin vaikea sanoa, että tämä riidat syntyy aina siitä, että mitä tässä painotetaan, kun Esko Valtaoja ja hänen kanssa kumppaninsa haluavat kertoa, että kuinka pitkään me nyt kaikki eletään ja kaikkea muuta. Ja Janne sitten haluaa sanoa, että kuinka kaikilla nyt on niskakipuja ja hirveästi on kiirettä ja kaikkea tällaista. Ja mä luulen, että se ei sitä nyt pysty silleen sanomaan muuta kuin ottamalla. Nyt taas mennään se, sinä haluat täällä Turussa tehdä
Gallupia. Me voidaan mennä Turun torille ja kysyä nyt kaikilta, että haluaisitko ennemmin elää 200 vuotta sitten Turussa 200 vuotta vai tässä päivässä? Niin, mutta sitten mä luulen, että eikö se täytyy antaa sitten realistinen kuva 200 vuoden takaisesta elämästä, ei saa luottaa niiden niin kuin degeneroituneisiin mielikuviin. Että täytyy ajatella, mitä kaikkea mukavaa 200 vuotta sitten oli, mitä nyt ei ole. Ehkä tässä on selvästi tällä saralla meillä kehiteltävä. Joo, tässä ensin otetaan kaksi kommenttia, eli sinä ja sitten sen jälkeen tuolla takaa ja katsotaan, mihin aika riittää sen. Tässä kun on näistä käsitteistä puheen ollut, niin tekisi mieli kysyä, että miten te näette käsitteiden uskonto ja uskon välisen eron, koska mä itse koen, että ne eivät ole sama asia. Mulle usko on tärkeä, mutta uskonto ei niinkään. Samoin mainittiin käsite kirkko ikään kuin instituutiona. Mä koen jotenkin henkilökohtaisesti samalla tavalla, että usko on mulle tärkeä, eikä se kirkko instituutiona niinkään. Joo, otetaan vielä toinen kysymys siihen perään ja sitten ole hyvä. Niin, siitä heti alussa todettiin, tai kysyttiin, että miksi olemme täällä ja vastattiin, että mikä on tärkeää. Niin, eikö se ole niin, että jos ei ole mitään syytä, miksi me ollaan, niin silloin ei mikään voi olla tärkeää. Silloin, mitä joku on keksinyt, on tärkeää, niin se on oikeastaan vain illuusio. Ainoa, niin kuin, että se olisi niin kuin kova totuus se, mikä on tärkeää, niin ainoa vaihtoehto sille on, että otetaan meidän ulkopuolista, mikä tekee asiat tärkeiksi. Okay. No, jos mä lyhyesti vastaan sulle, siis mä oon samaa mieltä sun kanssa. Siis että on usko, joka on ehkä, jos sä tarkoitat sillä tämmöistä henkilökohtaista tuntemusta ja uskonto, jolla usein viitataan sitten johonkin tiettyyn fiksattuun oppijärjestelmään, jolla on tietyt pyhät kirjat ja ehkä toimitukset ja niin edelleen. Ja kolmas on tietysti näistä erillään, on täysin sitten periaatteessa kirkko, joka on instituutio, jossa niin kuin harjoitetaan, joka ylläpitää sitä uskonnon harjoittamista ja pyrkii tietysti ylläpitämään sitä uskoa, mutta ne on periaatteessa kaikki eri asioita, että on tässä ihan samalla linjalla. Niin, kyllä mäkin ajattelen, että siis uskontohan on uusi käsite. Uskontohan on käsite, joka on siis tämmöinen neologismi. Sehän on syntynyt 1800-luvun lopulla vasta ruvettu puhua uskonnosta. Uskohan on vanha sana. Uskoa, se verbi on vanha. Ja siitä on tarkoitettu, käytetty sitten kaikenlaisissa niin kuin merkityksissä. Tämä uskonnoisen uskon merkitys on sitten kanssa ehkä syntynyt vasta siinä vaiheessa, kun uskonto on jonkinlaisena käsitteensä. Mä itse ajattelin, että uskonto on vähän tämmöinen kanssa, vähän niin kuin valta, että se on taas tämä illuusio. Tämä vähän niin kuin edistys, että siinäkin on tämmöistä niin kuin illuusion piirtää, että onko nyt joku uskonto. Että kun ihmiset päättää, että uskonto on kadonnut, niin sitten kun katsoo, että mitä ihmiset tekee, niin ne tapetoi lasten huoneet jo rokkitähtien kuvilla ja palvoo jalkapallojoukkueita valtavilla stadioneilla. Ja sehän on aivan selvää, että jos nyt niin kuin antropologit asuisi Papualla ja antropologian tutkimat kansat asuisi Suomessa ja ne tulisi tänne tätä touhua tutkimaan, niin totta kai ne kuvaisi uskonnoksi ilman muuta myös niin kuin linnan juhlat 6.12. ja sotilasparaatit ja jalkapalloottelut ja rockikonsertit ja kaikki nämä menisivät niin kuin uskonnoisen palvonnan piiriin ihan niin kuin ilman muuta. Meillä on hyvin kapea se uskonnon käsitys. Että se on mun mielestä joku tämmöinen, ja se on myös ehkä yksi syy, miksi ihmiset ajattelee, että se ei merkitse mitään, kun ajattelee vaan, no ei mua merkitse mitään niin kuin Jehovan todistajien tuomat traktaatit. Ei ne mullekaan merkitse kovin paljon, mutta että mua ei myöskään häiritse, että ihan tervetuloa vaan rimputtelemaan ovikelloa. Jos mä vielä sinne taakse vastaan tai yritän sanoa jotain, siis tietysti se mitä sä sanot jotenkin, niin kuin, se niin kuin ikään kuin implikoit, että olisi olemassa joku absoluutti. Et pitäisi olla ulkopuolella joku absoluutti, mutta et jos maailmassa ei ole mitään absoluutteja, että kaikki on vain suhteellista, niin sitten ainoa keino löytää se merkitys on suhteessa toisiin. Ikään kuin jollakin lailla neuvottelemalla, sikäli kuin Jannen kanssa pystyy neuvottelemaan, mutta kuitenkin niin kuin sillä tavoin rakentaa. Tämä on ehkä se kysymys siitä, että onko olemassa jotain absoluuttista, onko absoluuttista hyvää, oikeaa, vai onko kaikki jotenkin suhteellista. Mutta tämä on ehkä isompi kysymys, johon ei nyt sitten ottaen huomioon, että kohta mun juna lähtee, niin ei pysty vastaamaan. Mutta se on laaja, mä uskon, että se on laaja kysymys, jota sitten täytyy miettiä. Onko sulla vielä viimeinen kanetti tähän merkitykseen? No,
Niin. Mulla on, jos mä saan ennen sinun, mä voin, kun se on, hän on ujo mies, mä voin sanoa, että hän tuota on kirjoittanut kirjan suomen kielestä, että ostakaa se on hyvä. Niin, ostakaa myös, mulla on muuten pari kappaletta meidänkin kirjaa, mä voin myydä ne parille ensimmäiselle ihmiselle. Siis niitä ei, mä otin kaikki kappaletta, jotka oli kirjakaupassa, sanoin, että mä vien nää Turkuun. Sitten, mutta niitä oli vain muutama kappale, niin sitten nyt mä voin myydä ne halutessanne teille. Mutta en siis tiedä mitään absoluuttista vastausta siihen, että mikä on se perimmäinen syy, mikä meitä liikuttaa, tai mikä on mikä on se, niin kuin merkitys, niin kuin se merkitysten alkusyy tai merkitys. Kausaliteettihän täällä maailmassa on, ja kun täällä on kausaliteetti, niin täällä on merkitystä, ja sitä on tietenkin niin kuin jo ei-elollisissa asioissa, että sitähän on juurikin fysiikassa paljon, että yksi pallo niin kuin panee toiset pallot vyörymään, ja tässä mielessä voi ajatella, että niin kuin tapahtumilla aina on niin kuin semmoisia kaukaisia merkityksiä, joista suurta osaa me ei tietenkään enää tavoiteta. Tämähän on tämä vanha ajatus, että perhosen siiven isku muuttaa maailman tarpeeksi kauan kuluu. Ehkä se on näin. Joo. Mä luulen, että ajan lineaarisuuden vuoksi me lopetetaan nyt tähän, että toiset ehtivät junaan, mutta kiitetään alustajia. Kiitos.